julkistamme vuoden 1986 Norssi-isännän. Tämän tehtävän hän on näillä Norssi-karnevaaleilla ottanut hoitaakseen Paltamon kotiseutuyhdistys Paltamo-seura. Siis joka vuosi toivon mukaan Paltamo-seura nimeää näille Norssi-karnevaaleille vuodeksi Norssi-isännän. Saanko kutsua vuoden 1985 Norssi-isännän tänne lavalle? Yrjö Heikkinen. No niin, ja Yrjö todella on ollut meidän Norssi-isäntä viime kesästä tähän hetkeen. Ja näihin Norssi-karnevaaleihin me saimme oikein Norssi-isännän tunnuksen, tämän pitkävartisen lipin, jonka meille on tehnyt Paltamo-seuran johtokunnan jäsen Antero Möttönen. Hän kertoi hiukan symboliikkaakin tästä lipistä. Siellä on tällaisia koloja. Se ei ole sileä eikä lakattu ja kiiltävä, vaan siinä on noita rosoja. Mutta niin se on tuossa kalastajan elämässäkin. Siellä tahtoo olla aina välillä näitä rosoja. Samoin hän sanoi, että tämä lipin ympyrä, sehän on tuommoista toivoa, jatkuvuutta symbolisoiva rengas, ja kolmantena tämä hyvin tiheä silmäinen verkko, josta se on tehty. Tuo lippi kuvaa myös sitä, että sieltä kalastajan ammatista on yritettävä kaikki kauhasta irti, mitä saa. Elämä on kovaa todella ammattimaisella kalastajalla. Valittamista on ollut. Kaikki on mennyt hyvin ja Norssi on noussut hyvästi tästä näköään. No niin, Yrjöhän on todella meidän Norssi-isäntä, joka tuon Kiehimäjoki varren tuntee, ja nuo Norssin metkut nimenomaan nämä kevätkuherrukset. Mutta Yrjö eilen kierrellessään tässä Norssitorilla totesi, että kyllä todella Norssi-isännällä on ollut muutakin kuin tämä pelkkä nimitys. Hän kertoi, että soittoja on tullut runsaasti Norssi-isännälle, ja ne ovat ilmeisesti olleet tähän Norssiin liittyviä. Onko, Yrjö, sinusta tämä Norssi-karnevaalit nyt sitten se luonnollinen tapa paltamolaisten viettää saalisjuhlaansa? No kyllä se minun mielestäni on ainakin, että sitä kun on tällaista Norssia syöty pikkuikänsä, niin eiköhän se sovi tää homma. Hyvä. Ja näin elämä jatkuu ja Norssi tekee edelleen tulemistaan. Yleensä näiden karnevaalien tarkoituksena on saada Norssi tunnetuksi ja yhä enemmän sitä ruokapöytään. Näillä Norssi-karnevaaleilla sitä on tarjolla monella eri tapaa. Jopa meidän käsiohjelmammekin antaa 3 ruokavihjettä. 86 Norssi-isännän lavalle. Hän on Sakari Moisanen. Ja näin uusi Norssi-isäntä Sakari Moisanen saa tämän Yrjön manttelin kantaakseen, Norssi-isännän tittelin hoitaakseen, ja näin me haluamme tässä kaikkien edessä luovuttaa tämän lipin Sakari Moisaselle. Että ei nuoruutesi hukkaan kulu. No niin, nosta lippi täytenä, ettei nuoruutesi hukkaan kulu, sanoo Yrjö. Ja vielä voidaan todeta, että Yrjöhän on 79-vuotias, mutta kukaan ei tiedä Yrjön todellista ikää. Hän väittää, että kaikki ne ajat, minkä hän on järvellä ollut, niitä ei lasketa ikään mukaan. No niin, uusi isäntä, ennen kuin haastattelen häntä,
niin jokainen Norssi-isäntä saa sitten tämmöisen pienoislipin muistoksi tästä Norssi-isäntävuodestaan. Tässä lipin varressa on maininta Norssi-isäntä 1985. Ja näin me annamme tämän Yrjölle sinne monien kalamuistojen joukkoon. Norssi kuivattiin ja sitten myllyssä jauhettiin pölyksi ja semmoisia hienoksi ja se oli hyvä, sillä kasvoi siitä hyvästi ja kalantutkimuslaitoshan tutki 3 vuonna ja sai hyvä sen, että ne oli aivan sopiva ruoka. Eli norssi jauhettuna oli se salaisuus, millä siika saatiin kasvamaan. Nytten Sakarilla palautui tässä aikaisemmin jutellessa eräs tällainen, sanoisiko pieni muisto mieleen noilta aikaisemmilta vuosilta. Hän nimittäin, hänen luonaan käy hyvin paljon ihmisiä ja varsinkin silloin alkuaikoina kävi tutustumassa tähän uuteen kalankasvatusmenetelmään. Ja siellä kävi myös eräs pariskunta Etelästä. Ja minä annankin, Sakari, sulle tämän mikin käteen. Puhut tässä oikein lähellä ja kerrot tämä tarina. No se tarina alkaa silläkin, että meille tuli pariskunta ja ne halusi kalaa ostamaan, mutta mulla ei ollut sen kokoista kalaa myydä. Niin ne sitten pyrki, että syö lähtee kuitenkin katsomaan niitä. Ja niin sitä mentiin ja nyt se liittyy siihen norssiin sikäli, että norssijaho on sellaista, että jos veteen laitetaan ja aallokko on, niin se tyynnyttää veen. Vesi tyyntyy, se menee rasvatulloon, se menee tyyneksi. Ja minä vähän niin kuin siinä mentiin ja sanoi, tuuli kovasti ja aalto oli, niin sanoi, että pistetään se tyyneksi. Niin minä varikouraa norssijahoa viskasin ja vähän aikaa siinä sitten odoteltiin, niin lampi oli tyyni. Ja ne oli vähän niinku, ei ne osannut arvata, että siitä ruuasta johtuu. Ja sitten se sanoi se vaimonsa, pyysi lähtemään pois ja että mikä voppaukko lienee. Niin se mies sanoi, että katsotaan saako se tuulemaan se. No se oli selvä asia, että kun tuuli kävi, niin norssijaho lähti toiseen laitaan, niin se vyöri ja kohta se tuuli. Ja niistä erotti ja ne viikon perästä palasi, kun oli pohjoissa ja tulivat sanomaan, että sitä, että katsotaan vielä kerran se asia, niin minä ei tarvitse kahtoa, että kyllä se kalan rehusta johtuu, että minä saisin tyyneksi, että voi herra ihme, jos olisi siitä huhun nostan, niin kohta olisi. Puolesta tänne Norssikarnevaaleihin. Minä näytän nyt teille tässä tämmöisen pienen taikaohjelman, noin 15-minuuttisen, joten ei muuta kuin asiaa. Ensimmäiseksi niin tässä on 4 silkkiliinaa. Mietin, nyt mä haluaisin, että joku teistä valittaa jonkun näistä, niin kuin väriin sanoo sieltä paikalta. Täällä hiukan tuulee, mutta punainen ja sitten tuollainen violetti, vihreä ja sitten keltainen. Ja nyt teistä joku saa sanoa paikalta sieltä jonkun värin, minkä tahansa näistä 4. Sieltä vaikka se vihreä, kun se on siinä. Siinä just, te. Punainen. Punainen, pistetään muuttaneet. Oi jes. Ja sitten tämä punainen. Pistää tää punainen tänne käteen näin. Tällä tavalla. Tuli vähän haittaa, mutta tänne näin. Joka sormella noin. Tuolla tavalla. Ja puoletaan siihen ja sitten joo. Kiitos. Jatketaan. Saadaan sitä mytty suusta ja katsotaan tätä näin, niin sehän on se punainen liina. Kiitoksia vielä kerran. Pistää nää pois, näitä ei enää tarvita. Jatketaan sitten köysillä. Saatan ne valkea
vähän köysit, se on vähän hankala puhua tämä. Tehdään tästä näin. Näkyyhän tämä sinne varmaan. Jatketaan savaralta. Tehdään tällainen löysä solmu ja kiristetään se tuon peukalon ympärille. Tällä tavalla kaikki varmaan näkee. No, kiitos. Otetaan seuraavaksi sitten täältä sormus, vihkisormus. Tästä näin. Joo, tätä kutsutaan nimittäin nimellä norsun vihkisormus. Tää on tällainen vähän hiukan tavallista suurempi. Ja tällä tehdään sitten seuraava temppu. Minä näytän tämän ilman puhetta, niin on ehkä helpompi. Tehdään löysä solmunaru. Saatiin sinne naruun, tehdäänpäs vielä uudestaan, niin kaikki näkee. Kiitos. Valmitaan nyt tää naru tähän renkaaseen. Tää on nimittäin niitä kiinalaisia renkaita. Vai mitä intialaisia ennen, se on ihan sama millä nimellä kutsuu. Pistää tää näin kaula ympärille sitten. Tää on muuten sellainen rengas, että tää niinku kutistuu itekseen. Tämä nimittäin ei lähde enää pois. Antaa olla siinä. Otetaan täältä silkkiliina. Ja solmitaan se tuohon naruun. Noin. Solmitaan se tähän naruun. Näissä avioliitossa syntyy aina näitä ongelmia ja kuvatko nämä solmukset näitä ongelmia. Pistää tänne naruun ja minun väliin. Ensimmäinen solmu. Toinen. Ja nyt sitten tämä uusi avioliittolaki ja siinä on helppo päästä eroon selittelemättä. Ja nyt. Näin se käy. Liina on ehtinyt. Köysi viestä. Jatketaan sitten tämmöstä köysitemppua. Tämä seuraava temppu on sellainen, jota varsinkaan pikkupoikien niin sanotaan, älkää tehkö perässä. Tämä on hiukan vaarallinen. Laitetaan tämä vaikka tällaisiin fakiiritemppuun. Tässä solmitaan tämä naru kaulan ympärille. Ja nyt sitten solmu. Tulee tiukka kravaatti. Kaula vielä paikalla. Joo, no mä voin antaa sitten niinku lopuksi tarkistettavaksi tämän narun, mutta ensin mä kirjoitan niinku sellainen rullalle, ettei mene varmasti mitenkään sekaisin. Tälleen näinkään ympärille siististi. Tällä tavalla.
liinoihin. Otetaan tällainen iso liina ja kummatkin puolelta näyttää, ettei mitään salataskuja eikä valepohjia. Niitä pakkaa aina olemaan näistä taikuusliinoista. Sitten otetaan seuraavaksi pullo ja putki. Näin. Nyt sitten tällä putkella. Päästään tää tyhjänä näin, se on tyhjää täynnä. Peitetään sillä tämä putki, tai tämä pullo siis osakseen näin. Sitten peitetään tällä liinalla tämä pullo ja putki. Elikkä näin niinku edetään tällä tavalla. Nyt sitten täytyisi keksiä joku taikasana tähän. Otetaan vaikka sellainen vanha kuin hokkus pokkus. Kokeillaan sitä. Katsotaan mitä tapahtuu. Hokkus pokkus. Ei tapahtunut mitään. Nyt tässä on jotain. Täytyy ottaa hiukan tuota taikasuolaa. Noin, hiukan taikasuolaa. Ja sitten otetaan joku toinen taikasana, vaikka tämmönen kuin ananasakää. Saatiin sieltä silkkiliä. Mikä? Juu. Ei ilmeisesti. No antaa olla ihan tuo. Kyllä kai niitä on ihan täällä tarpeeksi. Joo. No, esitetään sitten seuraavaksi semmoinen levytemppu. Mennään niinku tuonne vähän nuorisopuolelle. Levyjähän nämä nuoret pyörittelee. Hetkinen. Niin. Tällainen levyn kansi, tää on niinku single-levy kansi, tällainen pikkunen. Tästä on kummatkin päät leikattu auki, tää 2 päätä, jolla saadaan tämmönen putkimainen tästä. Tällä tavalla. Sitten tietysti niitä levyjä. Näin saa levy täältä. Tällainen levy. Ja pistetään tämä tänne kuoreen. Ja sitten tarvitaan silkkiliina. Hetkinen taas. Tällainen punainen. Täällä hiukan tuulee, mutta tehdään tämmönen tarkistus sitten, että mitä ei ole niinku tapahtunut. Vielä muusta ei ole haettunut minnekään eikä muuta vastaan. Jätetään vähän tuohon näkyviin tuo levy ja vedetään tää silkkiliina tästä läpi. Nyt pläjäytetään sitten taikapläjäytys ja katsotaan tänne kuoreen. Näytetään tää vielä tyhjänä. Ja noin, seuraava levy otetaan. Jatketaan tätä leikkiä tätä. Näin, toinen levy. Musta levy. Pistää se tänne putkeen sitten. Tai tänne kuoreen. Otetaan 2 silkkiliä. Nyt sitten. Kuka valittaa näistä? Saa valita sieltä jonkun värin. Vaikka sieltä harmaatakin. Pukunen herra sieltä. Keltainen. Entä siitä? Minkä väri? Vihreä, no niinpä tietenkin. No tuota noin. Tehdään kuitenkin ensin tarkistus näin, että ei ole mitään, ei ole haitunut atomektoriakaan. Pistää se tuohon vähän näkyviin, niin tehdään kukaan semmonen kompromissiratkaisu. Niin tää pistetään kumpikin tästä näin läpi. Ja pläjäytetään taas tonne. Ja nyt sitten katsotaan simsalabim. Tulikin vihreä. No se on. Toilta puolta kerran. No, nyt tarvittais sitten 2. Aha, tää ei avustajia oikein päätä, mutta... No, jätetään tää temppu väliin. Näytetään tuolla putkella seuraavat. Tuolla on iso putki ja siinä on sitten 2 tällaista. Tällainen pleksi. Niinku tämmönen ikkunaruutu. Tästä näin näkyy läpi tällä tuolla. Tää oikeastaan on tällainen 2 pleksiä, nimittäin tässä on. Tää on vajaa aukasta, täällä on niinku kirja.
tämmönen levy, mutta tämä on kanssa voidaan aukasta, elikkä... Tuolta noin. Nyt tästä saa tällainen servi, niinku semmonen näkösuoja ja sillä suojataan tämä putki. Noin ja nyt, ai hetkinen. Tällainen, tämäkin on tyhjää täynnä. Pistetään tää suunnilleen keskelle tuonne. Tuolla tuolla. Kokeillaan nyt sitä ammutaan nyt taikasumulla tuonne putkeen. Kokeillaan sitä taikatemppoa, että mä onnistus. Kaikki nyt korvat kiinnittämään, mutta sellainen jämä niinku atomipommi räjähäsi. No joo, tuli väärä ase mukaan, ei tullut niitä pommeja vaan. Tämähän riittää. Mitä tänne on tullut? Niin kuin joku sanoo kerran, että jokaiselle hikiliina. Täällä on jonkun pyykkinäru. Kenen pyykkinäru täällä? Joo, jonkun housutkin on tänne tullut. Voi tulla esityksen jälkeen hakemaan sitten tuolta. No niin, arvoisa yleisö, tässä sitten kohta aletaan taas tarjota vähän tämmöisiä musiikkinautintoja Norssi-karnevaalin vieraille. Minä olen täällä laulamassa tämän teidän kunnanjohtajan pyynnöstä huolimatta. No niin, täällä olisi vielä perheen pienimmille vähän tuommoista milkkistä välipalaksi, niin ei pääse tuo kevätviima puhaltelemaan sen pyllyn kautta sitten ihan niin vähän suolen mutkaan viskaa tuommoista sapuskaa. Tää on porkkinen. No niin, tässä on tänä kesänä taas kaikenlaista kinkeriä eessäpäin. Pielaveillähän on vähän samantapaiset kinkerit aina kesällä, ne on muikkufestivaalit ja siellähän ne Ruikonperän-pojatkin aina käypi vähän porsastelemassa. Mutta ne on aina koko pyhän seuvu, että täällä on vaan näköjään tälleen kirkkopäivänä, niin porukkakin on vähän
vähän rauhallisemmalla tuulella. Ryynästopi ja Römppäisen Veikko tulivat viime vuonna muikkufestivaalilta, niin viikon söivät ongenkoukkuja ennen kuin rupesi ruoka pysymään sisällä. No Vännimäissähän siellä on sitten ne lypsykilpailut joka kesä ja siellähän on aina voittaja se, joka ensimmäisenä saapi sankotäytteestä maitoa. Siellähän Ruikonperän pojat ottaa aina osaa näihin kisoihin. Sabotaasi sattui silloin 70-luvulla Vännimäen lypsykilpailuissa. Pielaveteläinen sabotaasijärjestö hyökkäsi sinne Haakilahden lypsyporukan majapaikkaan. Kuatelivat kirnuukset siellä ja tekivät kaikenlaista. Mehtosen Alapo johti silloin sitä sabotaasijärjestöä. Mehtosen Alapo oli se hurja roisto, joka aikoinaan tappoi isänsä ja äitinsä sen takia, että olutparin seinässä luki, että orvot saapi ilmaisen oluen. Minun nimihän on Jaakko Teppo ja minä hierasen tässä muutamia ruikonperäläisiä rakkausrapsodioita. Ja aika paljon käynyt täällä Paltamossa tässä lähiaikoina, mutta niin kuin aina ennenkin, niin koska yleisö on sama, niin ohjelmakin on aina sama. Että sitä ei turhan takia ruveta muuttelemaan niin kuin kenenkään mieleiseksi, vaan se aina hierastaan tuosta korvakuulolta. Ruikonperältähän minä olen kotoisin. Minun vaimoni on sieltä kotoisin, Pirkko. Äsken soitin Pirkolle Joensuuhun, siellä on vielä huonompi ilma kuin täällä. Siellä satoo isonviha-aikaisia sotaleskiä vielä tänä vuonna. Sieltä on kotosi muitakin kuuluisuuksia. Kundesvaanin veli asuu Ruikonperällä, tämä Kappasvaan. Sitten se yksi cocktailkutsujen kiertäjä, joka ei koskaan cocktailkutsuilla ota mitään väkeviä, pelkästään teetä, sen nimi on Teemu Killinen. Teemu Killinen. Ruikonperältä on kotoisin Ryynästopi, Römppäisen Veikko, Sovinisti Sika, se on naisten liikkeen vastustaja, Römppäisen Veikko, joka pyhä tappeloo se eukkonsa kanssa. Viimekin pyhänä oli hirmusota menossa, kun kirkolle menevä pastori ajatteli, että hän käypi Veikkoa vähän rauhoittamassa, mutta Veikko näki sivusilmällä, kun pappi tuli sisälle, niin vielä muijaa huijatti pari kertaa ja sanoi, että joko se vaimo alkaa uskoa, että tänä aamuna lähdetään kirkkoon. No se on se, pastori kulkoo meidän mummon luona kortilla aina viikolla sitten. Sökköpellovat ja mummokin oli viime pyhänä nukahtanut sitten kirkon takapenkkiin. Oli tullut kolehtihaavi kohdalle, niin mummo oli sanonut, että menkö sökölle. No minä tässä kertoilen vähän sitä Ruikonperän elämästä sen takia, että näkyy täällä vähän olevan vieraspaikkakuntalaisiakin. Että ne, jotka ei ole sitä Ruikonperän elämästä kuullut, niin tietävät sitten tämän minun puheen perusteella kiertää sitä yhä edelleenkin. Ruikonperä on toimiva kylä siellä Savossa. Siellä on meillä kyläkauppias. Siellä on lakkautettu kansakoulu, josta toinen pää on restaurantroitu. Lakkautetulla kansakoululla meillä toimii ne kerhot. Siellä on tämä 4H-kerho. Vännimäen Martat kokoontuu aina. Siellä on koirakerho. Sitten tämä Ruikonperän ristillisen kansalaisopiston veneveistopiiri, jossa viime syyslukukaudella tekivät ryhmätyönä veneen tapiin. Sitten siellä Naamasen Anni käy harjoittelemassa lausuntaa. Anni on se meidän kylän kulttuuri-ihminen. Annin piti nyt esiintyä tässä, mutta Anni makkoo humalassa tuolla hotellihuoneessa, sanoi, että hän ei essini, jos työttä lähde pois. Ja ravintolajohtaja sanoi, että sitä numerota ei oteta ollenkaan.
No vakirihan tuossa jo olikin. Meilläkin on siellä Ruikonperällä se oma vakiri, joka pitää sitä lastenohjelmata, männöä mustepulloa ja pannoo perässään korkin kiinni. Työntää 20 senttiä pitkän parsinneulan avustajansa takapuoleen tuntematta itse minkäänlaisia kipuja. Nykyaika on tullut myös Ruikonperälle. Urheilussa doping. Ryynäsen varttipalo viime pyhänä dopingista Pörsäjärven ympärijuoksussa meni perähuoneeseen pissimään dopingnäytettä, niin sinkkisankosta putos pohja. Kaikki tämmöiset nykyajan höpötykset ja huonotkin asiat tunkeutuu sinne kuitenkin, vaikka ei aina niin toivos. Viime viikolla oli lapset kirjoittanut ainetta koulussa, että mitä kenenkin kotoa puuttuu. Yksi poika on kirjoittanut, että meiltä puuttuu stereot ja yksi on kirjoittanut, että meiltä puuttuu videot ja yhdestä talosta puuttuu väritelevisio, mutta yksi poika on kirjoittanut, että meiltä ei puutu mitään. No opettaja ihmettelee, että on ihme koti, kun ei mitään puutu ja kysyi sitten pojalta, että miten se on mahdollista, niin poika sanoi, että siskotyttö tuli Mallorcalta lomalta ja otti lasta. Niin isä sanoi, että tätä meitä ennen puuttuu. Minä tykkäsin naapurin Mirjasta, jonka tukkamuoti oli lintukirjasta. Ja siitäpä syöksyin mä suihkuun vaan, ja etusormet pistin pistorasiaan. Tukka pystyssä tungen nyt iskon hikiseen, mutta tyttäret rupes vikiseen. Ette tykätä my tuommosista torvista, joille vasemmassa korvassa on korvista. Ne liikkeessä neulalla uhkasi ja korvan lehteni puhkasi. Ja päätteeksi kärsimysnäytelmään pisti renkaanne reikään niin märkivään. Rengas korvassa tungin taas diskon hikiseen, tyttäret rupes vikiseen. Että tuommoiset kollit on kuivia, joille toisessa nilkassa on huivia. No niin, tämä oli vähän semmoista rock'n'rolli tyylistä, niin kuin huomasitte, humppaa ja rockia sekaisin siinä. Minähän soitan vaan tätä kahta soitinta nykyään, toinen on tämä nestekaasukitara. Otetaan nestettä ja lasketaan kaasua. Ja toinen on sitten se säkkipilli. Säkki on tässä ja pilli on täällä. No minä olen elämän aikana tehnyt kaikenlaisia rakkauslauluja. Esimerkiksi Hilma ja Onni on semmonen hyvin kaunis laulu. Kertoo Hilma ja minun rakkaudesta, joka jäi hyvin lyhytaikaiseksi silloin aikoinaan. Laukkasen Onni tuli lukeneena miehenä keinosiementajaksi meidän kylälle ja iski sen Hilman. Minä koostin sitten niille, kävin pierasemassa niiden häissä. Ja pierasin niin semmosella paineella, että ei ollut sitä pelkoa, että jäpi nahkan väliin pyörimään. Tuli ihan pihalle asti. Hilja oli sitten, Hiljahan on tämä hieroja Hilja, Römppäisen Veikon nykyinen vaimo, josta tuossa jo äsken puhuin. Hiljalla on Ruikonperällä oma fysikaalinen hoito. Hakkaraisen vanha emäntä asuu siellä Itkuniemessä. Hakkaraisen vanha emäntämän viime kesänä sinne kylään tohtorille. Ja tohtor antoi ennen puoli vuotta elinaikoa mummolle, mutta mummo jätti laskun maksamatta, niin tohtor antoi puoli vuotta lisää viime viikolla elinaikoa. Nuapuri isäntä lähti viikko sitten, oli haatajaiset. Ei ollut kuin tunti tanssia lopussa, helvetin huonot juhlat oli. No tohtori oli sanonut silloin pikkusta ennen kuin se nuapuri isäntä lähti, että se on nyt lähtö lähellä. Nuapuri isäntä on sanonut, että toivottavasti se tullaan nyt valossa aikaan, niin nähdään maisemia mennessä. Ja nuapuri isäntähän oli se kova luontoinen mies.
aikanaan jo sota-aikana näytti se hurjan luontonsa, kun ranaatti räjähti korvan juuressa ja isännän tämän kuulo. Kirjoitti emännälle kotiin, että täällä on kaikki hyvin, että kuuloo tullo ja kuuloo männö. Viimeinen toivomus ennen kuolemata oli ollut naapuri-isännällä, että viskatke se valametti sammaan kuoppaan, että ei ole semmosessa montussa vielä elämän aikana oltu, josta ei ole porukassa ylös noustu. No, minä nyt tässä näitä viimeaikaisimpia tapahtumia kertoilen. Nämä on niitä kerrotaan nämä ikävät asiat ensin ja päästään sitten niihin iloisempiin asioihin, niin kuin siihen Anopin kuolemaan ja näin. Kaappijuoppo Kaappinen, joka valitti aikoinaan kunnanvaltuustoon lehtimainoksen perusteella. Sillä oli Ruikonperän Sanomissa sekalaisia osastolla mainos, että oikea mies vasemmalta. Ja varmuuden vuoksi oli pannut vielä alareunaa siihen vaalimainokseen, että keskiolut pois talouskaupoista ja väkevät tilalle. Ja valtavalla äänivyöryllä Kaappinen valittiin kunnanvaltuustoon, siellä rakennuslautakuntaan, toimi aktiivisesti mukana kaikenlaisissa kunnallisissa elimissä. Viime viikolla sai sitten sydäninfraktin, makas viimeisillä sairaalassa siellä, kun rakennuslautakunta tuli tervehtimään vanhaa jäsentä. Rakennuslautakunnan puheenjohtaja piti puheen. Toivomme sinun pikaista paranemistasi äänin 3-1. 2 pidättäytyessä äänestämästä. Semmonen Nevergreen kappale, joka nyt vielä tämän kerran esitetään tässä, ja sitten ruvetaan vähän vaihtamaan soundia seuraavaan kesseen varten. Sehän on tietysti tämä Pamela-laulu. Se osittain kertoo sitä Ruikonperän elämän kurjuudesta. Työttömyysaste on yli 100%. Emäntäpula on valtava. Rakkaudesta ei pääse osalliseksi, kun isännät on. Minä ei havahdu jo Lassi. Lähdetäänkö me nuijan? Lähdetään.
ympäristöruokaa. Esimerkiksi tämä norssipata, joka on käsiohjelmassa, on tavallaan sovellutus tunnetummasta ruoasta tämmöistä niin kuin Janssonin kiusauksesta. Siihen vaan käytetään tätä meidän norssia. Yksi hyvä tapa säilyttää norssia on kuivata se. Ja tämä kuivaaminen eli kapanorssin teko onnistuu ihan mukavasti myös kotosalla. Kaiken paras on tietysti semmonen vanha kunnon leiviuuni. Erittäin mieto lämpö, tommonen 50 asteen jälkilämpö, sinne vaan kalana on ilahduttavasti nousemassa.
Markus.